Terve vaan, niin ajattelin tässä tämmösen pienen ajelupätkän kuvailla, kun tässä vaan Poololla mennään ja niin kävin tuossa näin iltaehtoon puolella niin vähän kaupalla ajelulla ja niin ajellaan nyt tässä menemään. Opiskelija valo pallaa tuolla. Koettanut vähän kulutusta tuossa seurailla, että mitä tää vie niin kun sadalle polttoainetta. Munhan piti vaihtaa tosiaan vaihteistoon tuonne vitoshammastukselle niin laakerointi, kun siellä oli semmonen tilanne, että tuonne laatikkoon menee 3 litraa öljyä ja sitä ei nyt ollut sitten ollut siellä tarpeeksi, kun sieltä oli tuo vaihteensiirtäjän Stefan vuotanut öljyä sieltä pellulle ja siellä ei ollut kuin litran verran öljyä sitten. Se ei ollut saanut voitelua se ratas siellä. Mä otin valokuvia siitä, niin se voi olla, että täytyy nyt katsoa, että teenkö mä niistä sitten videon tavallaan ihan semmoisessa mielessä, että jos joku joskus haluaa tehdä, niin se on vissiin aika kallis remontti, jos sitä laakeria ei sinne ajallaan sitten vaihda, kun se on mennyt rikki. Joo, hyvä kyyti tässä on. Ei kyllä vetele mihinkään. Ainut mikä ärsyttää, niin tuo ratti, mikä tähän laitoin, niin se on nyt pikkusen tuolleen vinossa, kun siinä pihassa ennen katsastusta, niin koitin saada niin suoraksi tätä autoa siinä ees sun taas peruuteltua ja eteenpäin, että mä saan ratin suoraan tähän, mutta eihän se mennyt, että pitää ottaa se tuosta irti ja kääntää yksi boorihammastus sitä tuonne oikealle, niin sitten on ihan ok. Ei, mä nyt sanoisin, että ei tää kyllä mitenkään tosiaan huono auto on missään tapauksessa ajella. Ihan viimeisen päälle hyvän tuntunen. Tuo jakopäähinnä tuohon pitää vaihtaa, kun ei ole huoltokirjaa eikä tiedä milloin se on vaihdettu. Niin. Mutta aivan kyllä tosiaan niin passelioloinen auto, että ja sillä lailla vertaa tuohon Passattiin vaikka, niin onhan tää tuossa maantien päällä huomattavasti meluisampi. Rengasmeteli on paljon kovempi ja sitten niin kun vähän tämmönen kolokompi kopperohan tää on, mutta hyvin kulkee tosi sitkeä vetoinen moottori, että tälleen jaksaa ihan hyvin nelosella mennä tämmöstä 50, niin vaikka on vähän ylämäkkejä ja muuta, niin ei se kyllä yhtään ahistele. Joo, tällaista hommaa vaan, niin tuli siinä vähän litukasta käytyä hakkeen leipiä ja yksi paketti jaavellihoa. Ja mitäs mä nyt sieltä otinkaan sitten. Semmosta kaikkea vähän jogurttia ja näin. Mutta ei tää tosiaan pitkä video, tää nyt oli vaan tämmönen pikkuna ajeluvideo tällä katsastetulla Poololla, että tämähän ei mennyt heti ensimmäisellä yrityksellä läpi itse. Sieltä löytyi pakoputkesta tosiaan niin tuossa yksi reikä, mikä oli porattu sinne, ihan reikä sinne takaäänenvaimentajan pöntön siihen etupuolelle. Ihan pyöreä 7 millin reikä oli se. Sen piti laittaa sitten sinne, niin sai ne päästöt kuntoon siitä ja mikä siinä oli vielä joku toinen juttu? Alapallonivelsenhän mä tosiaan siinä videolla vaihoissa. Joo. Mutta nyt on ihan puhtaat jauhot pussissa niin sanotusti.
tuossa piti vielä sanoa tähän tosiaan, kun aina selittää tuossa, niin aina muista aina kaikkia sanoa, niin se mikä tässä niin on tavallaan tämä idea tässä hommassa, niin on se, että kun tässä ei ole vakuutus, kun liikennevakuutus kuin 130€ vuodessa ja vero 240€. Niin tekeekö se nyt sitten niin kuin yhteensä 370€, kun tuossa Passatissa on tuo dieselivero, niin se on jotain vähän yli 600€, ja vakuutus oli siinä jotain, mä nyt en muista, on mulla täydet bonukset, mutta olisiko nämä ollut jotain, no sehän nyt on ihan vakuutusyhtiöstä riippuvainen homma, mutta että jotain muutaman saa huitteessa olisi ollut, että jos nyt se olisi vaikka 900€ yhteensä se kuluu siinä, niin onhan se 370 paljon vähemmän, että sitä nyt on vaikea sanoa, että tämä varmaan vie aika lailla samat polttoainetta kuin bensaa, kun tuo Passatti, että kyllähän sillä nyt sitten tankkaa sillä erotuksella jo, niin vaikka se on se 500€kin niin kuin vuodessa, niin niin kyllähän sillä saa jo aika paljon bensiiniä, että onhan tässä se huono puoli, että kun tässä ei veto koukkuu ja näin poispäin, jos johonkin pitkään matkaan. No en mä sano, kyllä mä voisin tällä ajaa vaikka pitkään matkaakin, että jos pitäisi lähteä vaikka Helsingissä käymään, niin ihan ok menisi, ei täyttä häkkää. Ratiot kuuluu nyt hyvin ja noin poispäin, niin ostin tuommoisen vanhan CD-mankan tuohon tuolta naapurin mieheltä parilla kympillä, niin. Mutta siinä oli kyllä tosiaan semmoinen homma, että täältä vasemman puolen kaiuttimesta ei kuulunut mitään, kun oli ne johot mennyt tuolta haitarikumin alta tuosta oven liitoksesta kaikki poikki, niin no kaksi oli ehjää niistä 10 johosta, mitä siinä meni. On vähän peuhat poikki tuosta tuossa haitari, mikä menee sitä oveen, kun avaa oveen, niin mikä näkyy siinä, niin tuo tulee sinne seinämään kiinni mittaali aikana ja no sitten sain tuon kumin tuosta revittyä irti päältä, niin siellä on kaikki johot poikki. Kaksi tuommoista ohutta säijettä on kiinni. Pitää kolovailla ne kuntoon. Tämä nyt pelaa kaikki, niin ei muuta kuin hyvää lauantaita kaikille ja sen.